käytiin sielläkin tässä Euroopan kokoontumisajoissa. Heillä on muuten tämmöinen pikkasen erilainen logo, eli siinäkin lukee Gospel. Aivan. Se on siellä veljeskerho Sveitsissä. Aivan. Tuopa oli mielenkiintoista kuulla, että näyttää olevan kaksikin Gospel Riders-kerhoa, mutta minusta tuntuu, että me olemme ensimmäinen ja suurin ja kaunein, vai kuinka? No näin se on, että meillä on kuitenkin jäsenmäärä Suomessa 1000 paikkeilla vaihdannut puolin ja toisin. Ja tällaiselta yhteiskristilliseltä pohjalta ollaan, eli eri seurakunnista olevia ihmisiä on mukana ja meitähän yhdistää, niin kuin lauletaan, että yhteistä on tämä moottoripyöräily, mutta ennen kaikkea usko siihen, että Jeesus Kristus antaa sen todellisen vapauden, mitä saadaan sitten tuntea ja nauttia myöskin siitä moottoripyöräilyn vapaudesta sitten tuolla liikenteessä. Joo, olemme saaneet nauttia muun muassa luterilaisten vieraanvaraisuudesta äsken tuolla. Söimme erittäin hyvän aterian. Vieläkään en saa tätä vetoketjuani kiinni tuossa ravintolan Seljankässä ja viime yön olimme seurakunnan vieraana tuolla, missäs me olimmekaan? Jorosten seurakunnan leirimajalla. Aivan, ja sielläkin oli meillä yksityishuoneet jokaisella jäsenellä, että varsin hyvin oli asiat siellä. No, kyllä